No niin, moikka kaikille. Täällä puhuu Huuskosen Leevi Arvilta ja siellä toinen kuvaruudussa on Kalaputaa Eetu. Morjesta kaikille vaan minunkin puolesta ja tervetuloa meidän arviointikoulutukseen. Me käydään tänään läpi ihan nopeasti sitä, että mistä meidän sovellus Arvi sai alkunsa. Sen jälkeen me demotetaan noin 10 minuuttia, kerrotaan sen perustoiminnoista ja ihan käyttöönotosta ja miten se käytännössä toimii, ja sen jälkeen jää aikaa vielä kysymyksille ja vastauksille. Tällaiset yleiset periaatteet lävähti mulle kasvoille keväällä 2023 juuri valmistumisen kynnyksellä, ja nuorena liikunnan ja terveystiedon opettajana ihmettelin, että mitenkä ihmeessä mä pystyisin vastaamaan näihin arvioinnin yleisiin periaatteisiin omassa opetuksessani, ja se oli sitten se alkusiemeni, josta meidän sovelluskin lopulta sai alkunsa. Eli tavoite oli tehdä sovellus, joka tekisi arvioinnin dokumentoinnista helppoa, nopeata ja ylipäätään tehokasta. Sillä että se arviointidata olisi nopea tallentaa ja sitten siihen arviointidataan pääsisi nopeasti takaisin käsiksi. Ja sitä pystyisi hyödyntämään vielä fiksulla tavalla sitä dataa. Mut siitä voitte kaikki lukea nyt noita yleisiä periaatteita, minkälaista Opetushallituksen mukaan arvioinnin tulisi olla. Tämän jälkeen, kun sieltä viimeisetkin on saanut nämä luettua, niin me voidaan aloittaa tämän sovelluksen demottaminen. Mä laitan mun puhelimesta näytönjaon päälle ja näytän siitä ihan perustoiminnallisuuksia, että miten se toimii ja miltä se sovellus näyttää siitä. No niin, aloitetaan ihan sillä, että kirjaudutaan ulos, ja nyt ollaan alkunäytössä. Eli tämä on alkunäyttö, mistä pääsee kirjautumaan sisään, rekisteröitymään, uusi käyttäjä tai vanha. Tuolla alakulmassa huomaatte, siellä on MPAS ID opettajille, ehkä jokseenkin tuttu väline, eli MPAS ID:n kautta pääsee kirjautumaan meidän sovellukseen kaikki halukkaat. Toimii sillä tavalla, että kun sitä painaa, sieltä tulee valintana, että pitää valita oma koulu, ja sen jälkeen kirjautua aivan samoilla tunnuksilla, millä normaalistikin koulussa kirjaudut vaikka omalle koneelle tai Wilmaan, niin niillä samoilla tunnuksilla pääsee kirjautumaan myös meidän sovellukseen. Mulla se oli tuolla valinnoissa valmiina, koska olin sen tehnyt jo, sen kirjautumisen. No niin, eli tämä tässä nyt on Arvi-sovelluksen alkusivu. Niin kuin huomaatte, mulla siinä on hieman useampi ryhmä heti näkyvissä, sillä opetan tällä hetkellä Huhtasuolla 7-9-luokkalaisia ja itse käytän sovellusta. Eli tässä näkyy kaikki mun ryhmät, mutta aloitetaan teidän kanssa ihan sillä tavalla, että laitetaan oikeasta alakulmasta, luodaan uusi ryhmä, valitaan oppiaine. Mä valitsen itse nyt vaikka, otetaan terveystieto, se on tuttu oppiaine itselle, ja oikeasta alakulmasta eteenpäin. Ryhmän nimi, itse tykkään käyttää, että jos se on vaikka 7A, niin käytän ihan sitä tuossa ryhmän nimenä, ja sen jälkeen valitsen täältä luokka-asteen ja 7-luokka luonnollisesti, ja taas oikealta eteenpäin. Sitten voi lisätä arvioitavat sisällöt. Tuntityöskentely siellä onkin jo valmiina. Uusi arvioitava sisältö. Voidaan laittaa tästä, että koe. Tallennetaan se. Ja mitä olen itse tykännyt käyttää, niin ryhmätöitä tykkään teettää. Ja niitä on helppo arvioida myös. Ja sitten kun on arvioitavat kohteet valittu, niin oikeasta alakulmasta taas eteenpäin. Sitten pystytään arviointien painotuksia muokkaamaan. Eli tähän nyt ei ole yhtä ja oikeaa tai virallista tapaa, mutta otetaan nyt käyttöön tässä sellainen, että koe on 50% ja ryhmätyö 25% ja tuntityöskentely myöskin sen 25%. Näitä pystyy ihan sormella liuuttamaan tästä tai sitten plussasta ja miinuksesta näppäilemällä saa myös 1% lisää. Kuitenkin sillä, että lopulta yhteensä tulee 100. Sitten eteenpäin. Sitten lisätään tähän oppilaita.
Nämä voi lisätä yksitellen tai sitten pystyy Wilmasta kopioimaan listaa. Lisätään sinne nyt muutama. Siellä on nyt muutama oppilas. Sitten luodaan ryhmä ja sinne se napsahtikin 7a, terveystieto, tuonne ylimmäksi kohdaksi. No hei, sitten miten tehdään arviointeja? Ja arvioinnin voi aloittaa painamalla täältä 7a oikeasta reunasta tuommoista kynäpainiketta plus tee uusi arviointi. Eli nyt lähti uusi tuntiarviointi. Eli tämän voi tehdä joka tunnin jälkeen ja tämän olisi tarkoitus olla hyvinkin nopea tehdä, että tätä pystyisi käyttämään helposti ja kepoisesti. Sitten valitaan täältä sisältö. Meillä on terveyden edistäminen, sillä on alkanut 7-luokkalaisten kanssa ja sitten valitaan OPSista tavoitteet. Olkoon se tuosta T1, terveyden monimuotoisuuden ymmärtäminen ja sitten T5. Käydään läpi vähän fyysisiä, psyykkisiä ja sosiaalisia terveyden osa-alueita. Sen jälkeen voi laittaa lisätietoja, jos haluaa. En nyt laita sitä, mutta siihen voi kuvailla tuntia vaikka tarkemmin. Sen jälkeen oikealta alhaalta eteenpäin valitaan paikalla olijat. Tästä vähän alaspäin. Jaakko oli tänään kipeänä. Jaakko ei arvioida. Sen pystyy painamaan tuosta, napauttaa tätä painiketta ja silloin se lähtee pois. Sitten eteenpäin. Ja nyt tullaan tähän arviointinäkymään, jossa jokaiselta oppilaalta voi arvioida taidot tunnilla. Eetu osoitti tänään hienoja taitoja. Työskentelykin oli hyvää, mutta ei aivan niin korkealla kuin taidot. Jarkolla taidot puolestaan ei ehkä ollut ihan niin korkealla, mutta työskentelyä osoitti hienosti kiitettävällä tasolla. Sitten tehdään Pekalle vielä sama juttu, taidot ja työskentely. Ja sitten jos haluaa, niin pystyy antamaan sanallisen palautteen oikeasta alareunasta tuossa sanallinen palauteboksissa, kun painaa mikin kuvaa, niin pystyy puhumaan sen sanallisen palautteen. Itse käytän sitä aina. Se on huomattavasti nopeampi kuin kirjoittaminen. Nyt, koska meillä on tämä näytejako päällä, niin ei pysty tekemään puhumalla sitä, mutta tästä kun painaisi ja alkaisi puhumaan, niin se ottaa sen tosi hyvin sen sanallisen palautteen. Laitetaan Pekalle sinne, että osoitit erinomaisia. Nyt tuli tuokin eteen taitoja tänään tunnilla. Pistetään vielä pikkumuikkari, että keskity tulevaisuudessa. Kirjoitusvirhe. Keskity tulevaisuudessa työskentelytaitoihin. Vielä hieman enemmän. Tähän voisi kirjoittaa vaikka ihan mitä vaan, mutta laitetaan nyt tollaiset tällä hetkellä. Sen jälkeen oikeasta alakulmasta tallennetaan arvioinnit. Ja nyt ensimmäinen arviointi on tehty 7a-luokalle. Nyt ollaan 7a-luokan ryhmäsivulla, kun painoin sitä 7a-luokkaa, niin aukeaa tämmöinen sivu. Siinä näkyy arvioitavat sisällöt, jossa on koe ja ryhmätyö. Niistä arviointia ei ole tehty vielä, mutta täällä näkyy esimerkiksi nyt, että me ollaan yhden kerran arvioitu terveyden edistämisen tuntisisältöä. Sitten vielä ei näy näitä keskiarvoja, mutta me voidaan kohta katsoa. Ja täällä alhaalla, täällä näkyy vielä kaikki opetussuunnitelman mukaiset tavoitteet. Tästä on opettaja helppo seurata, että mitä tavoitteita on käyttänyt ryhmän kanssa opetuksessa. Jos huomaa, että tavoitetta 1, 2, 3 on tullut käytettyä hirveän monta kertaa, niin voi vähän omaa opetusta muokata sen ryhmän kanssa ja valita vaikka sit muita tavoitteita tuleville tunneille. Seuraavaksi voidaan katsoa vielä, miten koe- ja ryhmätyöt arvioidaan. Ne toimii samalla tavalla, niin katsotaan vaikka kokeen arviointi. Pistetään tästä vaikka koe, terveyden edistäminen. Noin. Ja sitten kaikki osallistu kokeeseen, ja tähän on helppo syöttää jokaiselle oppilaalle
koearvosana. Ihan vaan liuuttamalla tätä kytkintä, liukukytkintä. Sitten pystyy antaa sanallisen palautteen samalla lailla kuin siinä tuntiarvioinneissa. Ja sitten nämä voi tallentaa tänne ja ne jää sinne ikuisiksi ajoiksi. Katsotaanpa sitten ryhmää, jossa on tehty hieman enemmän jo arviointeja. Mulla on täällä testi-iso ryhmä. Tämä on liikkaryhmä. Tässä näkee, että katsoo näitä ympäristöttäin arviointikertoja, niin huomaa, että aika tasaisesti on jakautunut. Kuitenkin sillä, että perusliikuntaa, tanssia ja kuntoliikuntaa on ollut vain 1 kerta tällä ryhmällä. Sitten pystytään seuraavasta katsomaan koko ryhmän taitoja ja työskentelyn keskiarvoa. Tämä on usein hyvin tasainen, koska ryhmässä on niin monennäköisiä oppilaita, että lopulta ne tasautuu aika tasaiseksi. Mutta sitten voidaan katsoa näitä OPSin tavoitteita. Ja niin kuin nyt huomataan, niin tällä ryhmällä on erityisen paljon ollut T3 ja T10. Eli tästä opettaja voisi ottaa nyt opikseen ja ehkä katsoa, että hei, pitäisikö ottaa noita tavoitteita, mitä on vasta vaikka 1 kerran arvioitu. Pitäisikö niitä ottaa seuraavilla tunneilla mukaan. Eli tämä on itselle ainakin ollut todella hyödyllinen semmoinen oman opetuksen arviointi ja ehkä siitä saa myös parannettua sitä omaa arviointia, että se on opetussuunnitelman mukaista ja tulee tasaisesti kaikkia tavoitteita. No sitten me voidaan katsoa oppilaassivuja yksittäin. Täällä näkyy jokainen oppilas tästä ryhmästä. Sitten me voidaan katsoa vaikka tuolta Eetu-oppilasta ylhäältä. Ja tässä avautuu oppilaan kaikki arvioinnit. Ylhäällä näkyy montako arviointia on ja tuntityöskentelyn keskiarvo. Sen jälkeen tästä painamalla tuntityöskentely, tuossa missä lukee kaikki, niin voidaan vaihtaa, että katsotaan vaikka pelkkiä taitoarviointeja. Ja nyt meillä on näkyvillä kaikkien ympäristöjen taitoarvioinnit. Niin kuin nähdään, niin siellä on jos minkälaista numeroa, aika hyviä arvosanoja on saanut. Samaa voidaan tehdä, sitten katsotaan työskentely. Ja nyt siihen vaihtui työskentelyarvosanat eri ympäristöistä. Talviliikunnasta 10 ja tanssista 10 tullut työskentelyn arviointeihin. Sitten tässä seuraavana näkyy arvosanajakauma. Eli tästä pystyy sitten katsomaan vähän, että minkälaisia arvosanoja tämä oppilas saa. Nyt voidaan todeta, että 9 on tullut kaikista eniten ja 8 sitten seuraavaksi eniten. Tämänkin voi samalla lailla vaihtaa taitoihin tai työskentelyyn ihan miten haluaa ja sitten nähdään minkälaisia taitoja arvosanoja saa taidosta ja minkälaisia arvosanoja työskentelystä. Tai voi myös katsoa ympäristöttäin. Katsotaan vaikka palloiluympäristöstä ja okei, siellä on tollaiset arvosanat. Seuraavaksi voidaan katsoa näitä käppyröitä. Itse tykkään näitä seurata, nimittäin tässä näkyy vähän sitä kehityssuuntaa, että mihin suuntaan ollaan menty. Eli vuoden alku on ihan täällä kuvaajan vasemmassa laidassa ja sitten vuoden loppu tai tämänhetkinen tilanne on sitten oikeassa laidassa. Ja niin kuin nähdään, taidot, vihreä käppyrä on pikkusen noussut ylöspäin nyt loppua kohden ja taitokäppyrä, musta käppyrä on ehkä pikkusen laskenut. Tätä on tosi kiva näyttää ihan oppilaillekin ja oppilaat, ainakin minun oppilaat on pitänyt siitä ja jopa kysynyt uudestaan, että hei voiko näyttää, että missä mennään ja mitä voi tehdä, että saisi tuon työskentelykäppyrän nousemaan myös. Tämä on semmoinen konkreettinen, helppo tapa tuoda oppilaalle näkyväksi sitä, että teet arviointeja ja että miten se vaikuttaa, se oma työskentely siihen arviointiin. Sitten tässä alla näkyy taitojen keskiarvo 8,8 ja työskentelyn keskiarvo 8,6. Sitten oikein tilastonikkareille, niin täällä on taitojen keskiarvoja, taitojen moodia, työskentelyn moodeja. Täältä näkyy ympäristöjen keskiarvot ja ympäristöjen keskiarvot, siis taidoille ja työskentelylle. Eli oikein jos tykkäät tilastoista, niin niitäkin on täällä tarjolla. Sitten on ihan arvosanaehdotus, minkä se antaa tuohon. Mutta sitten vielä
todella hyödyllinen ominaisuus, eli loppuarviointien generointi. Eli kun luodaan loppuarviointi, tällä hetkellä on tulossa ominaisuus, että sen pystyy luomaan koko ryhmälle kerralla. Tällä hetkellä se luodaan jokaiselle oppilaalle yksittäin, mutta se on tulossa pian, että pystyy luomaan koko ryhmälle. Sen jälkeen painetaan tuosta luo loppupalaute, tekoäly rupeaa raksuttaa ja ottaa huomioon kaikki arvioinnit, työskentelyt, taidot, kaikki ympäristöt, missä on saanut arviointia ja kaikki sanalliset palautteet ja kirjoittaa sanallisen palautteen ja antaa arvosanaehdotuksen. Mä en tässä nyt lue tuota sanallista palautetta itse ääneen, mutta te voitte sen itse siitä lukea, niin näette, minkälaista tekstiä tekoäly tuottaa. Tämä on erinomainen apuväline arviointikeskusteluihin ja muihinkin sanalliseen palautteen antamiseen oppilaille. Et ei missään nimessä saa jättää sillä lailla, että tekoäly hoitaa ihan kaiken, mutta jos sitä käyttää apuvälineenä ja siitä on hyötyä, niin mun mielestä se on ehdottoman hyvä asia. Ja itselle tästä on ollut kyllä hyötyä. Tämän jälkeen, tuleeko Leevi sulle nyt jotain mieleen, mitä mä oon unohtanut näyttää, niin näytetään se vielä. Lisäisin vielä tuohon, että tuossa oli loppuarvioinnin generoinnissa, niin pystyy myös sitten kopioimaan sen tekstin, jos haluaa sitä itse vielä muokkailla. Näytetäänpäs täältä vielä se kopiointinappi. Tuolla alhaalla kopioi palaute. Siitä sen pystyy kopioimaan ja sitten se on kopioitu leikepöydälle. Ja tulevaisuudessa sen pystyy sitten koko ryhmältä kopioimaan kaikki palautteet ja yksittäin viemään niitä miten haluaa. Onko jotain muuta vielä, mitä käydään läpi? No siellä ihan oikeassa laidassa vielä näkyy sitten ryhmäkohtaisesti nuo kaikki tavoitteet. OPSin tavoitteet, jos haluaa muistella, että miten ne oikein meni. Joo, eli tänne tulee aina sitten, jos on 7-luokka, niin tulee 7-luokan tavoitteet, jos on 9-luokka, tulee 9-luokka, jos on ala-asteikäisiä tai lukioita, niin tänne tulee tavoitteet aina suoraan sen mukaan, että sitä kun ryhmää luodessa valitset sen luokka-asteen. Sitten tuli mieleen, että voisit näyttää vielä ryhmäarkistoinnin ja miten pystyy lisäämään oppilaita ja mitä pystyy sieltä oikealta yläkulmasta. Joo, tehdäänpäs ihan sillä, että tämä 7A-luokka, mikä yhdessä luotiin, niin avataan sen ryhmäsivu. Sitten oikeassa yläkulmassa on tuommoista 3 pampulaa. Niitä kun painaa, niin täältä pystyy arkistoimaan ryhmän, vaihtamaan vuosiluokan. Eli kun kesäloman jälkeen tämä luokka siirtyisi 8A-luokalle, tai tästä tulisi 8A-luokka, niin sen pystyy tästä vaihtamaan 8-luokaksi. Ja sitten vaihtuu 8-luokan tavoitteet sinne ja muutenkin homma rokkaa. Ja sitten kun on lopulta oppilaat lähtenyt 9-luokalta kohti toisen asteen opintoja, niin tämän ryhmän pystyy tuolta alhaalta, kun painaa arkistoi ryhmä, sen pystyy arkistoimaan sieltä, ja sitten se menee tuonne oikeaan yläkulmaan. Tuolla on tuommoinen kansio, täältä näkyy. Mulla on vähän, ties minkä näköisiä ryhmiä täällä, mutta lopulta se menee tänne, ja täältä pystyy aina palaamaan, jos jostain syystä tarvii. Ei välttämättä kovin todennäköistä, mutta täältä pystyy palaamaan sit jokaiseen ryhmään ja lopulta poistamaan niitä ihan pysyvästikin, jos haluaa. Tehdäänpäs vielä sillä, että palautetaan tämä arkistosta käyttöön ja lisätään uusi oppilas. Eli nyt kun on käynyt sillä, että on tullut uudelta paikkakunnalta uusi oppilas meille, niin oikeasta yläkulmasta 3 pisteestä auki. Siellä on lisää oppilasvaihtoehto. Siitä laitetaan ja otetaan Seppo mukaan ryhmään. Ja nyt kun katsotaan, niin Sepon pitäisi olla. Kyllä, Seppo on tullut sinne ryhmään mukaan ja nyt Seppoakin pystyy arvioimaan siinä missä muitakin. No, onko Leevi jotain muuta? Varmasti unohtui vielä jotain, mutta Kovalla silmällä tässä tarkkaili ja
kyllä näyttää sille, että aika hyvin on kaikki toiminnallisuudet nyt näytetty. Kyllä. Ehkä vielä tähän loppuun haluaisin sanoa sen, että mitä itse asiassa sunkin kanssa, Leevi, puhuttiin silloin, että tämä ei ole ainoastaan hyvä arviointisovellus, jolla on helppo arvioida. Tämä on myös arviointisovellus, joka opettaa ihan opettajaa arvioimaan. Eli kun tiedät, että sun pitää tehdä tunnin jälkeen arviointi, tunnin aikana arviointi, johon menee se noin 3-4 minuuttia per ryhmä, niin siinä kehittyy arvioimaan, koska tämä tekee siitä arvioinnin tekemisestä helppoa, niin on helpompi silloin keskittyä niihin aivan arvioinnin ydinkohtiin ja oppia tarkkailemaan tunnin aikana just niitä asioita, mitä sä haluat arvioida. Ja täällä on tosi helppo aina palata, että mitä tavoitteita olet arvioinut ja miten sä oot sitä tehnyt. Eli tämä on oiva apuväline just siihen arvioinnin oppimiseen ja arvioinnin opettamiseen. Vai mitä, Leevi? Juurikin näin. Ja sitten omassa käytössä myös huomaa sen, että arvi toimii itselleni tämmöisenä päiväkirjana, johon sitten voi aina palata ja tsekkailla, miettiä, että mitä vielä pitäisi opettaa ja mitä on unohtunut. Kyllä. Aivan samaa mieltä. Täältä on helppo aina palata kaikkiin arviointeihin ja katsoa, että mitä on tullut tehtyä ja vähän vertailla, että kuinka paljon mitäkin on opetettu. Ja itsellä ainakin liikunnassa helposti on sillä, että palloiluhan siellä meinaa jyrätä, mutta ehkä arvin kautta on oppinut myös sitä, että hei, ehkä voisi ottaa tänään liikkatunnilla jotain muutakin, kuntoliikuntaa tai voimistelua, eikä ainaista palloilua. Mulla ei ainakaan nyt ole mitään muuta sanottavaa tähän. Kiitos kaikille osallistujille tässä vaiheessa. Ruvetaan kuuntelemaan täällä paikalla olijoiden kysymyksiä ja tallenteen katsojille, niin ihan tuon muistin tyhjenemisen vuoksi, niin laitan nyt tallenteelle stoppia tässä vaiheessa. Kiitokset kaikille paikalla olleille ja käydään nyt kysymyksiä hieman läpi. Mukavaa arviointia kaikille opettajille ja opettajamielisille. Kyllä. Moi moi.